Sehän on sunnuntai aamu. 20:09 on kello ja semmoinen tuulo, aika kovaa tuulo on tuolla pihalla. Näkyykö pihallekin on niin lunta. Tuulipakko sitä joka puolelta niin. Mutta lähdetään tai minä lähden pilikille tuossa ja käyn vain koettamassa, että olisiko siellä tänään tulisiko mitään. Ne on kyllä, se näyttää ihan hyvin tuuleva. Se on tuolla järvellä sitten. Järvellä komaempi se tuuli. Hirveä mörkö! Vittu mikä mörkö! Hirveä mörkö tuli. Nyt tuli semmonen mörkö, että vitu mörkö on saatana puolet tuosta pilikistä, kun on mörkö. Joo, ei sillä pitkin tullut. Kauankohan minä olisin ollut? Vähän yli tunni. On sillä niin hirveä myräkkä tuolla, että tunnin kylmä saisi sormille, että ei pidä pirukka. Siinä on tuo körmyahven. Tuo siinä 30 ahventa. Kyllä siltä olisi ihan hyvää mielen tuossa vetänyt, mutta kun se on tuolla järvellä tuo tuuli niin saatana monen, niin käyt mennä ihan jää, kun sillä on vähän vaikea mitä paksumpi erukka siikka pitti kuin pilikki. 26 senttiä on pitkä tämä vitun kyrpä.